Turvallisuus koskettaa ihmisiä maailmanlaajuisesti. Olipa kyse sitten valtiosta, organisaatiosta, yrityksestä tai yksilöstä. Kaikki tarvitsevat turvaa. Menestyksekkään, keskeytymättömän toiminnan edellytyksiä ovat erilaisten toimintaa häiritsevien uhkien välttäminen ja ennaltaehkäisy. Turvallisuusuhkien muuttuessa lukitusjärjestelmän on pystyttävä mukautumaan kulloiseenkin tilanteeseen joustavasti, turvallisuudesta tinkimättä. Turvallisuus on avain menestykseen. ABLOY Protect 2 on edelläkävijä avainturvallisuudessa. Se on lukitusjärjestelmä, jossa avainturvallisuus on viety entistäkin korkeammalle tasolle uusien ominaisuuksien myötä, ja joka ei petä vaativissakaan olosuhteissa. ABLOY Protect 2 on suunniteltu vastaamaan tuleviakin vaatimuksia. Koko metallinen symmetrinen avain on erittäin luja. Se kestää hyvin kovaakin käyttöä. Disk Blocking System lukitsee avauskombinaation. Näin estetään haittojen siirtäminen yksittäin, joka ehkäisee manipuloinnin. Ainutlaatuinen levyhaittateknologia takaa luotettavan toiminnan. Kierron rajoitin ja Anti-Wear System takaavat täsmällisen käyttötuntuman sekä vähentävät avaimen ja haittojen kulumista. Avainpesässä ja avaimessa on patentilla suojattu uutuus, liikkuva elementti, jonka ansiosta avainturvallisuus on entistä korkeampi. Uudet murtosuojahelat antavat lisäksi testattua murtoturvallisuutta. Avain ja avainpesän rakenne on patentoitu vuoteen 2030 saakka. Se, kuinka moneen paikkaan yhdellä avaimella pääsee, sekä mihin henkilöllä on kulkuoikeus, on tarkoin määriteltävissä. Suuren avainkombinaatiomäärän ansiosta ABLOY Protect 2 sopii kohteisiin, joihin tavanomaiset lukitusjärjestelmät eivät riitä. Yksilöllisyys ja räätälöitävyys ovat avaintekijöitä. ABLOY Protect 2 on yritysten ja organisaatioiden kokonaisvaltainen lukitusratkaisu. Sarjoitusmahdollisuudet ovat ylivertaiset. ABLOY Protect 2 lukitusjärjestelmää voidaan lisäksi laajentaa Click-ominaisuuksilla, jolloin kaikki tai osa tuotteista on elektromekaanisia. Click-järjestelmä mahdollistaa avaimien kulkuoikeuksien muuttamisen elektronisesti etänä, mistä päin maailmaa tahansa. Vastauksena lisääntyneeseen turvallisuuden tarpeeseen panostamme tuotteiden ja palveluiden jatkuvaan kehitykseen. ABLOY Oy on palveluyritys. Meillä on pitkiä asiakassuhteita, jotka perustuvat kumppanuuteen ja molemminpuoliseen luottamukseen. Yli 100 vuoden asiantuntemus lukitusjärjestelmistä sekä niiden kehittämisestä on ehdoton vahvuutemme. Emil Henriksson kehitti ensimmäisen ABLOY-lukitusjärjestelmän ja sitä vastaavan lukkosylinterin vuonna 1907. Keksintö on edelleen perustana kaikille ABLOY-avainjärjestelmille. Suomen keksintösäätiö on noteerannut ABLOY-lukon maamme parhaaksi keksinnöksi. Edelläkävijänä kehitämme jatkuvasti uusia tuotteita. Meiltä löytyvät yksilölliset kokonaisratkaisut kaikkiin kansallisiin ja kansainvälisiin korkean turvatason kohteisiin. ABLOY Protect 2 laajasta tuotemallistosta löytyy sopiva tuote kaikkiin käyttökohteisiin. Suomessa suunniteltu ja valmistettu lukitusjärjestelmä toimii luotettavasti vaativissa Pohjolan olosuhteissa.
kuten myös muissa ääriolosuhteissa, kuumuudessa ja kosteudessa. Tuotteemme ja palvelumme täyttävät ja ylittävät monien maiden standardien ja asiakkaiden vaatimukset. Jakelukanavamme on koko valtakunnan kattava. Käytössäsi on Abloy Oy:n ja Abloy-valtuutettujen lukkoliikkeiden ammattitaito suunnittelusta jälkihuoltoon. Toiminta on hioutunut vuosikymmenten saatossa nopeaksi, tehokkaaksi ja luotettavaksi. Abloy Protect 2. Avainasemassa turvallisuus.